Ay, pues no, man. Dime, la quiero. No lo rafiamos. XOXO, Cousin Girl. Tästä näette, että video ei ole edistynyt elämässä ollenkaan. Moikka! Tässä videossa mä oon täällä Pinjan kanssa. Kun mä laitoin tästä My Storyin juttua, niin moni innostui siitä ja kertoi, että ne on kattonut sen meidän aikaisemman videon niin kuin ihan super monta kertaa ja ne osaa joitain juttuja sit jopa ulkoa. Mua ei oikeesti hinkkaa naamassa lusikalla. Raja! Okei, Sephorassa tämmönen talki boy! Mutta siis tämä on Get Ready With Us 2. Woo! Me ei olla muututtu mitenkään muuten kuin meidän vaatetyyli on muuttunut, meidän hiustyyli on muuttunut. Ja meidän naamat on ihan enemmän täynnä finnejä. Joo, pepperonipizzat tässä teille. Rolling it's. Ja Megis on jäänyt taakse, me ollaan upgrade. Joo. Ei ole maksettu mainos. Voi kuoliskit. I'ma do it for the coffee. Kello on 8:30 illalla. Me ei ole menossa minnekään. Ei tässä ole oikeastaan mitään järkeä. Ja mä meikkasin jo kerran. Mä en oo meikannu onneksi tänään. Ollut raffi aamu. XOXO, Cousin Girl. Mulla on tämmönen Vethair-luukki tänään. Mä inspiroidun Mandimaista. Baitataan, koska omaa kontenttia ei voi tehdä. Tai mitään omaa ei tehdä. Ja mä baittasin tän mun friendiot. Mitään originaalia ei meissä ole. Nimikin vielä sama. Ei mitään omaa. Ja kaikki aina yleistää meidät. Joo. Pinjat. Joo, kenen kanssa olet? Mä oon Pinjeen kanssa. Me olemme Pinja ja Pinja. Hyi. Mä pesin mun siveltimet tätä videoa varten. Olkaa iloisia, koska näitä ei ole pesty ikinä. Tuohon kyllä ihan märkä läntti. Siis mitä sä oot tekemässä? Luomiväriä. Mä teen se eka. Kun mä mietin, että pitäisikö mun tehdä luomet, koska mä oon menossa kotiin. Mulki on lökkärit jalassa. Oi, sinäkin verkkari. Minäkin verkkari. Näyttää, että tässä olisi paskaa. Siis kattokaa tätä palettia, tää on ihana. Mä ostin tän niinkuin joululahjaksi, mutta sit mä halusin tätä itse. Mä näytän Elomielisitöltä. Tai sä osat maininnut sieltä. Ei oo mitään siis heitä vastaan, olen itsekin tehnyt näin. Kaupunkilaistyttö maatilalla. Mä muistan, kun sä olit siellä. Tää muija facetimas mulle niistä lehmistä. Miks tää on näin kiinteetä? Siitä tulee se eka, se on niinku kuivu. Mut kun mä laitoin sitä jo tonne. Siis mä oikeesti triggeröidyin, kun mä näin, että joku muija, siis TikTokissa, en tiedä hänen ikää, näytti ihan vanhemmalta, selitti niinku, että joo, et mulle ei oo otsaa ollenkaan. Toisaalta kun selitti, mä katsoin sen otsaa, mä oon silleen, siinä on otsa. Sitten se laittoi sen kolme sormea sen otsalle. Ja se oli silleen, joo, te ette halua elää pienen otsankaan, tätä. Ja sit se niinku teki joku esimerkin niinku laskettelukypärällä. Se laittoi sen päähän, ja yleensä kun ne lasit, sä nostat niinku tästä tähän, niin se nosti ne tästä tähän. Ja mä olin silleen... Mä joudun elää joku tämmöksi otsankaan. No mut kelaa, jos sulla olisi semmonen... Jumalauta, kun tuli paljon. Mä huomasin, me katsottiin siis Pinjan kanssa toi se meidän ykkösosa, niin mä huomasin, että mulla on siinkin nuha. Mutta ne... Mulla on tyyli joka siis ikisessä videossa nuha. Mä olis sulla aina nuha. Sä oot aina silleen... Kun mä en... Just tolleen. Mitä muuten mieltä oot, että 6ix9ine pääsee ulos? Siis mä en oo seurannut sitä 6ix9ine-juttua niinku ollenkaan. Mä tiedän, että se joutui jossain kohtaa vankilaan, sit se snitchas kaikki ja se on vähän niinku siinä. Siis se snitchas kaikki ennen kuin se joutui vankilaan. Kauan se oli vankilassa? Mun mielestä se oli kyllä aika kauan. Mut senhän piti olla vielä tuplasti, niinku triplasti. No mut Amerikassa toimii rahaa. Tiedätkö, kun tekee luomivärejä kauan, sit sä nostat sun kulmakarvoi, niin alkaa sattua päähän. Tämä paska ei nyt häivyty ollenkaan, mä tykkään tästä silmästä. Me ollaan kuvattu 17 minuuttia. Ja mä oon saanut mun luomivärit vasta. Mulla ei oo kulmatesiä valmiussa. Mun ripsitekniikka tulee niin tykkää tästä, kun mä laitan mun silmärajaan meikkiä. Sä et nähnyt, mitä mä tein. En katot sit, kun editoit. Tiedätkö, Pinja, mitä me muuten tehdään 25.12? Mennään ajovalikseen. Miksi me mennään ajovalikseen? Mä otin 25. Me oltiin, herra mikä elämä. Mikä oli sun idea? Mennään katsoa Frozen 2. Onko tuleeksi silloin? Se tulee silloin teattereihin. Ei, hemmä. Gänshi. Sijat ja kanat. Varokaa. Vaha. Olette alkupa. Juoskaa.
ei kastiketta oo. Kuivaa hanhen, maksa palleroo. Ei, geni. Mä jaksa. Nyt mä blendaan enää. Sitten mun luomet on valmiit. Tuolta oli mun blendausääni. Olet jumaleis. Alku palat. Niin että mua... Onks nää hirveen kokoiset? Mä en tajua, mä en näe niissä mitään eroa. Aina mikä on ero on toi arpi. Sä mä laittan noin sun lipset. Ai tosta seinältä? Joo. No joo. Miksei? Niihin ei oo edes laitettu liimaa ollenkaan. Ne on kans kaikki sit... Sitten meikkivoide. Mut kysytään tosi usein mitä meikkivoidetta mä käytän. Niin... Mackin Face and Body Foundation. Tää on parasta. Mut tää on niinku kevyttä, mut tätä voi kerrostaa, että tästä tulee tosi peittävä. Pyörität sä tätä Mun videosta lähti kommentit. No niin, tervetuloa mun elämään. Siis niinku... Nyt mä en oo ainut playlta, kenellä on lähtenyt kommentit. Sä oot toinen. Vasta toinen. Monen lähti, mut kaikille saatiin takas paitsi mulle. Mitä mieltä sä oot, että nää 13-vuotiaat, alle 13-vuotiaat, koska 13 on sosiaalisen median, tai ainakin Snapchatin, Instagramin ja YouTuben. Ja YouTuben ikäraja, paitsi että kun sun YouTuben kids on eri asia. Että ne on anyway somessa. Paha sanoa mitään, koska mä ite aloitin 11-vuotiaana. Mutta mä en tehnyt mitään semmosia tosi vähisvaatteisia, jotain tanssivideoita. Mm. Et silleen, että mä kumminkin tein oikeesti sen mun ikäisen juttu. Mm. Et kaikki saa tehdä mitä ne haluu, mut jos sä oot tosi nuori, niin sä et ehkä ymmärrä sitä, että mitä sä teet. Mitä, jos sä julkaiset tosi alastonut sisältöä. Mm-hmm. Ja se, että sulle ei ehkä ole, että niin sä et äly sitä, että mitä kaikkea se pysyy, se voisi niin aiheuttaa sulle. Tai niin kuin, että mitä seuraamuksia siinä voisi olla. Jep, ja muutenkin sit vanhat ihmiset, miehet kiinnostuvat sinusta. Mä en ole ikin kertonut tätä kenellekään, mut nyt mä voin kertoa. Mä sain kirjeen kotiin, postilaatikkoon, niinku kirjekuori joltain henkilöltä. Ja siinä luki, että hei, et on varovaisempi, et mä katsoin vaan sun YouTube-videoa, että mä selvitin sun osoitteen. Sit se lähettäisi mulle sen kirjeen, sit se kertoi siinä, että miten se löysi sen osoitteen. Se oli pelottavaa. Ja mä kuvasin kans, kun mä asuin siellä vanhassa kämpässä, jos mä asuin sen kuukauden, niin mä kuvasin ikkunastulla, siinä oli aika tunnistettavia niinku taloja. Ja studies muutenkin on just se, niinku ihan sama missä päin studies asut. Niin se on tosi helppo tunnistaa. Jos sä oot ite niinku sun seuraaja periaatteessa on ite studilainen, niin kyllä sä silleen helposti pystyt tunnistamaan. Ja siis kun mä ite käyn koulua Kalliossa, ja sit mä tiedän muutaman YouTubettajan, jotka asuu Kalliossa, ja kun ne kuvaa itteensä, mä tunnistan heti mistä paikasta se on, ja niinku minne se on menossa, mihin sporaan se aikoo hypätä. Tuo on tosi hauska nyt kun miettii silleen, että mitä me viime meidän videoissa niinku selitettiin. Tärätärätä. Heitti läppää nyt, puhutaan vakavimmista aiheista. Älä. Tai silleen. Kato, aikuistutaan tässä näin. Älä nyt. Voidaanko... Kaksi kuukautta ja kaksi viikkoa mä 18. Sit sä oot lain mukaan aikuinen. Niinku, mulla oli viimeksi kuvauksissa ripsaria. Ja milloin sulla oli kuvauksia? Kesällä. Aa, niin totta. Mua vähän harmittaa, mä hain yhteen sarjaa ja ne ei halunnut mua. Sai sen pääroolin. Oikeesti? Joo. No hei, siihen mulla on nyt kaksi viimeistä sarjaa, mihin mua on pyydetty, niin mut on haluttu sinne taustalle. Toi on silleen, että haluuks mennä sinne? Niin, niinpä. Ai niin, milloin sun leffa tulee muuten? Mä en muista. Aha, niin sitä ei saa kertoa. Puolen vuoden jälkeen liimaa tekoripsiä. Siis mä en oo... Joo, siis mä en oo ikin osannut liimaa, mut sit mä katoin niinku... Tai mä luulin, että mä en oo ikin käyttänyt tekoripsiä. Mut sit siinä meidän videossa mä laitan tekoripset. Ja mä en muista tuommoista vaihetta, että mä olisin käyttänyt tekoripsiä. Ihan sikaoulua. Kyllä sä käytit yläasteella. Mä muistan, kun Eerin alkoi käyttää tekoripsiä. Mä olisin, miten sä uskallat laittaa kouluun? Sä näytät oikeastaan siivoajalta. Varsinkin, kun mä huomioon aamulla saan meikkaa, kun mä menen sinne ripsihuoltoon. Sit mun pitää mennä kouluun. Sit mä menen vielä kynsihuoltoon. Mua ahdistais, jos mä olisin rumpa ilman meikkiä. Mut. Katsotaan, tuleeks täältä mitään. I'm a boss ass bitch. No you're not. No. Merry Christmas. Merry Chrysler. Aina kun mä oon hammaslääkärissä joka päivä, mutta siis aina kun mä oon hammaslääkärissä, niin mun pitää totta kai pitää mun suuta auki, että ne voi tutkia niitä hampaita. Musta tuntuu aina siltä, että mun leukaluut menee sijoiltaan. Sit mä alan ajattelee sitä ja sit mä oon siellä silleen. Ja sitten mua ahdistaa ihan hemmetisti. Mä en tiedä miksi mä kerroin ton. Mutta nyt tiedätte musta yhden asian lisää. Nyt mä oikeesti muistan, miksi mä en oo enää naisellinen. Kattokaa tota ilmettä. Miksi mä näytän noin ilkeeltä? Sipsit maistuu niin hyvältä. Oi saakeli. Siis tää on mun elämän pelastus. Mä oon aina laittanut muotovahdolla mun kulmat. Mut nytten mä katsoin jonkun random YouTube-videon ja siinä se laittu geelillä. Ja mä olin silleen, miksi mä en oo ikinä älynyt tota. Oliks mä muuten musta Beauty Blender siinä toisessa videossa? Kun mun mielestä mulla oli. Mun mielestä sillä ei kyllä ollut mustaa. Mun mielestä oli semmonen...
vaalea. Mä muistan vaan mikä väri. Mulla tulee vaan pinkki mieleen, mutta se ei ollut pinkki. Mulla oli ne lusikat. Tää on niin outo oikeesti katsoa itseä näin niinku tälle, tällättynä. Katsotaan samalla Get Ready With Us ja Mukbang. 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 Mikä sun Gossipin model nimi oli? Arvaa mikä mulla oli. Tipi 5. Koska mun friendin vanhal parhaal kaveril oli Tipi 48. Niin kelaa! Meitä ei silloinkaan ollut originaali. Kelaa. Joku yritti skämmää mua ostaa sille vipin, mutta onneksi mulla oli puhelinnumeros Esto. Mä olin oikeesti ostamassa sitä. Sitten se oli silleen, joo mä ostan sit sulle noit häämekkoi. Niin sinisilmäinen. Muistan kun musta puhuttiin paskaa silloin kun mä olin ottanut YouTube. Ja Pinkupiskus puhuttiin paskaa Kosupermodelin foorumeilla. Kelaa. Loukimati itteeni. Mä menin Tipi Vitoseen kirjoittaa sille. Hemmettiä. Okei, hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Tää oli vähän rauhallisempi versio siitä ensimmäisestä osasta, koska me ollaan nyt aikuisia. Mist kohas? Mä en edes uskonut tätä itse, kun mä sanoin. Kiva, kun sä katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Se olis... Moi moi! Mä kautta mikä työmaa. Ne, ketkä katsoi ekan osan, niin tietää, mistä mä puhun. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go. Stuck inside his prison cell.